No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jontalaksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mulla on uusi Petri Nykore paito päällä. Paito päällä, joo. Tosi hieno paita. Mä en tykkää. Ja mä arvasin, että joku tollanen kaupanpäällinen juttu tulee. Mun ei tullut magnetti tai mitä muutakaan. Tarraa tai mitä nollasta. Vaan! Oli nimmari taas. Koika paljon nimmarit mullakin on. Se avaruus, missä Petri seikkailee. Se on täällä seinällä. Mä voin näyttää sen jossain vaiheessa. Ehkä, jos mä muistan. Ja sitten mulla on se kämpillä se toinen. Ja sitten tämä uusi. Jotain kolme vissinkin. Joo, nyt on tullut uusi paita. Joo, nyt on kova ollut. Joo, video, unboxingin video tulee huomenna. K18 päivä. Tulee. Aina perjantaisin on K18 päivä. Täällä on YouTubessa. Mun ei enää tarvi. Itse asiassa tehdä huomiselle mitään. Juu. Selvä päivä. Lisäisin pari TikTok-kikikuva. Että uusin paita. Petri Nykort. Ja Instagrammi. Ja nyt selässäkin lukee, että selvästi hyvä päivä. Hyvästi selvä päivä. Siellä niin lukee. Vau! Wow, wow! Hinnu ei välitä ollenkaan. Onkohan noin loukkaantunut, kun ei pysty lentämään? En tiedä. Joo, on komea paita. Joo. Kai mä liitän nähä kuvat. Näin yksi kuva, mitä selässä lukee, niin kai mä sen nähä mitä on liitän. Juu. Nyt mulla on kolme Petri Nykort -paitaa. Joululahjaksi pitäis varmaan. Tai on huppari tai jotain muuta vastaava. Niin keväksi. Mun keväällä on aina kylmä, niin ai näistä alkuun kevästä. Juu. Mulla on nyt yksi huppari, eli Nesse huppari, soittorasiaiden paita, joka on täällä. Ja tämä, mitä nyt mulla on paita päällä. Oh yeah. Ja hattu ja aurinkolasi. Ja hattu on sopivasti päällä. Et, joo.
Enkä mä mitään olevan nyt tässä sommaro.